Arvoisa dekaani, arvoisat kuulijat, siirrytään puhumaan muistisairauksista. Mitä muistisairaudet oikein ovat? Ne ovat aivojen etenevään rappeutumiseen johtavia sairauksia. Ja jos ajatellaan solutasolla, niin aivoissa tapahtuu hermosolujen ja muiden aivosolujen toiminnan häiriöitä. Ja tästä johtuu sitten se, että nämä solut rupeavat voimaan huonosti ja lopulta sieltä sitten tuhoutuvat, josta johtuu solu- ja kudoskatoa aivoissa. Ja kun katsotaan esimerkiksi tätä kuvaa tässä alhaalla, niin nähdään, että terveisiin aivoihin verrattuna, niin esimerkiksi otsalohkodementiapotilaan aivoissa, kun otetaan tuommoinen leike tuosta aivojen otsa- ja ohimolohkojen alueelta, niin nähdään nimenomaan tätä kudoskatoa. Jos ajatellaan, miten tämä potilaissa ilmenee, niin tämä ilmenee sillä tavalla, että heillä tiedonkäsittelykyky eli kognitiiviset taidot heikentyvät ja johtavat siihen, että se kognitio heikkenee niin, että he eivät enää pärjää itsenäisesti. Esimerkiksi laskujen maksaminen tai henkilökohtaisesta lääkityksestä huolehtiminen eivät luonnistu itsenäisesti. Ja näissä sairauksissa tyypillisesti useampi aivojen kuorikerroksen toimintaan liittyvä korkeampi aivotoiminto häiriintyy. Jos ajatellaan Suomessa muistisairauksia, niin meillä on ehkä noin 300 000 ihmistä, jotka kärsivät jonkinasteisesta muistisairaudesta tai kokevat tämmöistä lievää kognitiivisen toiminnan häiriötä. Työikäisiä muistisairauksia, joihin esimerkiksi otsalohkodementiapotilaatkin kuuluvat, on ehkä noin 10 000 ja noin 15 000 uutta diagnoosia tulee vuosittain muistisairauteen liittyen. Noin 30% yli 85-vuotiaista sairastaa etenevää muistisairautta. Eli ikä onkin tärkein riskitekijä näihin sairauksiin, mutta myös perimällä on voimakas vaikutus. No jos ajatellaan muistisairauksia, niin muistisairaushan ei ole vain yksi tauti, niin kuin syöpäkään ei ole vain yksi tauti, vaan meillä on erilaisia muistisairauksia. Ja ne liittyy tosiaankin näihin kognitiivisiin ongelmiin. Toki kognitiivisia ongelmia meillä voi ilmentyä joskus sellaisissakin tapauksissa, että ei ole kyseessä tällainen etenevä muistisairaus, kuten esimerkiksi vaikka jos on kova stressi. Mutta sitten on niinkin, että tämmöinen kognitiivinen ongelma voi liittyä etenevään muistisairauteen, ja tosiaan näitä on laaja kirjo. Alzheimerin tauti on ehkä yleisin muistisairaus, varmaan noin 2/3 potilaista. Muistisairauspotilaista sairastaa Alzheimerin tautia, mutta sitten voi olla näitä monia muita sairauksia, joita tässä on lueteltu. Ja otsalohkodementia kuuluu tähän otsaohimolohkorappeumien ryhmään tuolla. No mikä se otsalohkodementia sitten on? Otsalohkodementia on yleisin etenevä aivorappeumasairaus alle 60-vuotiailla, eli todellakin voi puhjeta jo työikäisillä. Ja viimeaikaiset epidemiologiset tutkimukset ovat osoittaneet, että otsalohkodementia on erityisen yleinen Suomessa verrattuna muihin Euroopan maihin. Meillä ei ole tällä hetkellä parantavaa hoitoa, eikä oikeastaan hyviä biomarkkereitakaan tunnistaa näitä potilaita. Ja otsalohkodementiassa se aivojen rappeutuminen tapahtuu tällä aivojen otsa- ja ohimolohkojen alueella, mistä johtuu, että otsalohkodementian potilailla tämä tauti ilmenee usein esimerkiksi persoonallisuuden ja käytöksen muutoksina. Voi olla eteneviä puheen tuottamisen tai ymmärtämisen vaikeuksia. Voi olla liikkumisen vaikeuksia, jotka voi muistuttaa ALS-tautia tai Parkinsonin tautia, ja aika usein otsalohkodementiapotilaalla on psykiatrisia oireita. Eli otsalohkodementia onkin tällainen muistisairaus ilman muistioireita aika tyypillisesti. No, johtuen sitten tämmöisestä tautipatologiasta ja ehkä geneettisestä perimästä, niin on mielenkiintoista, että otsalohkodementia muodostaa tällaisen tautijatkumon ALS-taudin kanssa. Ja tässä kuvassa esitetään, että meillä on niin sanotusti tämmöiset tyypilliset puhtaat ALS-potilat täällä yhdessä päässä tätä janaa ja toisessa päässä on sitten otsalohkodementiapotilaat. Mutta tähän väliin mahtuu koko joukko potilaita, joille voi olla oireita näistä molemmista taudeista. Jos verrataan vaikka Alzheimerin tautiin, niin otsalohkodementiassa on erityisen voimakas geneettinen tausta, eli arvioidaan, että noin ehkä puolet otsalohkodementia-tapauksista periytyy suvuttain. Ja tässä alhaalla näkyy 3 tärkeintä otsalohkodementiaan liittyvää geeniä, joissa olevat mutaatiot aiheuttavat otsalohkodementiaa. Eli
voidaankin todeta, että otsalohkodementia on kliinisesti, geneettisesti ja neuropatologisesti hyvin monimuotoinen tautiryhmä, jonka eri muotojen, siis kliinisten tai geneettisten muotojen tai ei-geneettisten muotojen solu- ja molekyylimekanismit tunnetaan huonosti. Ja tästä johtuu, että tämä tauti on aika hankala diagnosoida ja myöskin vaikea hoitaa. Ja tyypillisesti tämä diagnostinen polku on pidempi kuin esimerkiksi Alzheimerin taudin kohdalla. No, mitä me sitten tutkimme meidän ryhmässä? Me ollaan kiinnostuneita siitä, että miten nämä hermosolut ja niiden väliset yhteydet, eli synapsit, miten niiden toiminta muuttuu otsalohkodementiassa ja mitkä molekyylitason mekanismit välittävät näitä muutoksia. Ja myöskin, että millä tavalla nämä synapsimuutokset liittyvät potilaiden oireisiin ja johtavat hermosolujen rappeutumiseen periytyvässä ja ei-periytyvässä otsalohkodementiassa. Me ollaan kiinnostuneita myös, liittyykö otsalohkodementian tautipatogeneisiin elimistön immuunijärjestelmän muutoksia, ja meidän omat tutkimukset on osoittanut, että todennäköisesti näin on. Ja siitä johtuen, millä tavalla aivojen immuunisolut osallistuvat synapsien ja hermosolujen häiriintymiseen ja rappeutumiseen otsalohkodementiassa. Ja sitten yksi tutkimusmielenkiinto, jota me voimakkaasti tehdään meidän kliinisten tutkijakollegojen kanssa, on, että voidaanko me tunnistaa vaikka aivoselkäydinnesteestä tai jopa verestä mitattavia biomarkkereita, jotka helpottaisi otsalohkodementian diagnosointia, sen taudin etenemisen arviointia ja hoidon tukea. No, tässä kuvassa näkyy, että mitä me oikeastaan tutkitaan. Me tosiaan tutkitaan tätä yhdessä perustutkijoiden ja kliinisten tutkijoiden läheisessä yhteistyössä. Ja puhutaankin tällaisesta translationaalisesta tutkimuksesta, mikä tarkoittaa siis sitä, että meillä perustutkimuslöydökset pyritään, kun me pyritään ymmärtämään tätä taudin molekyylimekanismeja, niin pyritään viemään sitten sinne kliiniseen työhön joko biomarkkereina tai uusina lääkekohteina. Ja sitten toisaalta myös se, että kun meillä kertyy tätä kliinistä dataa potilaista, niin se syöttää meille sitten tänne perustutkimukseen niitä aihioita, että mitä meidän kannattaa tutkia ja minkälaisten asioiden mekanismeja meidän täytyy ymmärtää. Mutta meillä kun tulee nämä potilaat näihin tutkimuksiin, niin heiltä tietysti tarkkaan kartoitetaan ne oireet, tehdään muistitestejä, psykologisia testejä, kartoitetaan elämäntapoihin liittyviä asioita, voidaan tehdä aivokuvantamistutkimuksia, joko magneetti- tai BET-kuvantamista. Sitten voidaan tutkia näissä potilaissa tällä tavalla ei-invasiivisesti neurofysiologisilla keinoilla, että miten ne aivot toimii, miten siellä se aivoissa se sähköinen tiedonvälitys tapahtuu. Ja sitten otetaan koko joukko näytteitä, joko näitä aivoselkäydinnesten näytteitä, verinäytteitä, voidaan ottaa muita biologisia näytteitä ja sitten esimerkiksi ihobiopsioita. Nämä ihobiopsiat on sitten meille perustutkijoille aika semmoinen tärkeä tutkimusmateriaali, koska me niistä sitten voidaan näistä ihobiopsioista ottaa ne biopsiat tuonne laboratorion soluviljelmiin, joissa me sitten siellä soluviljelmäolosuhteissa saadaan erilleen sieltä näistä ihobiopsioista sidekudossolut. Ja me ollaan tehty tutkimuksia, että näissä sidekudossoluissa jo voidaan nähdä vähän samantyyppisiä patologisia muutoksia kuin mitä me nähdään potilaiden aivoissa. Mutta ne on myös tärkeitä meille hyödyntää tällaista uudenlaista kantasoluteknologiaa käyttäen niin, että me voidaan tuottaa niistä muita erilaisia soluja. Eli me kerätään terveistä kontrolleista ja eri otsalohkodementia potilaista, joko perinnöllisistä tai tämmöisistä, joilla ei ole selkeätä geneettistä taustaa, näitä ihobiopsioita. Niistä tuotetaan nämä fibroblastit ja uudelleen ohjelmoidaan ne tämmöisiin indusoituun monikykyiseen kantasolutilaan, joka tarkoittaa sitä, että niistä voidaan tuottaa periaatteessa mitä tahansa elimistön soluja. Ja koska me ollaan aivotutkijoita ja ollaan kiinnostuneita aivoista, niin me tuotamme niistä erilaisia aivosoluja. Ja sitten siellä laboratoriossa niitä aivosoluja, hermosoluja tai muita aivosoluja voidaan tutkia. No, mitä hyötyä meille siitä sitten on, että me hyödynnetään näitä potilasperäisiä soluja tutkimuksessa? Meidän omat tutkimukset näissä kantasolupohjaisissa, esimerkiksi hermosolumalleissa, ovat osoittaneet, että otsalohkodementian neuropatologisia ja synapsimuutoksia voidaan mallintaa näissä hermosoluissa. Eli samantyyppisiä muutoksia näkyy näissä meidän solumalleissa.
Me voidaan pyrkiä ymmärtämään tautimekanismeja, eli ymmärtämään juuri niitä otsalohkodementian juurisyitä siellä molekyylitasolla. Me voidaan tunnistaa molekyylejä, jotka voivat toimia biomarkkereina, eli pyritään parempaan tai varhaisempaan diagnostiikkaan. Näissä malleissa voidaan tunnistaa uusia lääkekohteita, eli tämä auttaa lääkekehitystyötä. Ja myöskin sitten näitä voidaan käyttää tämmöisenä alustana testaamaan erilaisten lääkkeiden vaikutuksia. Eli me voidaan niin kuin ehkä paremmin sitten ymmärtää, että mitkä lääkkeet voisivat sopia meille sitten potilaissa käytettäviksi myöhemmin kliinisissä kokeissa. No tuo biomarkkerisana vielä tässä on vilahdellut minun puheessani, että mikä se biomarkkeri nyt sitten oikein on. No, Euroopan elintarvikeviranomainen minusta määritteli tämän hyvin ja otin tämän määritelmän sieltä heidän sivuiltaan. Eli se on joku objektiivisesti mitattava ominaisuus, jota voidaan pitää jonkun normaalin biologisen prosessin tai tautiprosessin indikaattorina tai tyypillisenä vasteena lääkkeeseen tai hoitoon. Esimerkkinä vaikka kuume. Eli me tiedetään, että tauti on päällä, kun kuume tulee. Ja sitten kun me otetaan kuumetta alentavaa lääkettä, niin silloin se kuume laskee, eli se kuume toimii meille biomarkkerina sitten joko tautia indikoimaan tai sitten hoidon vasteeseen sen vastetta arvioimaan. No, aivosairauksissa yleisesti käytettyjä biomarkkereita ovat erilaiset proteiinit ja molekyylit, jotka liittyvät siihen tautiprosessiin tai hermosolujen rappeutumiseen tai sitten aivojen tulehdusreaktioon, ja joita voidaan mitata vaikkapa sieltä aivot selkäydinnesteestä tai verestä tai jostain muusta biologisesta näytteestä, jota me näistä potilaista saadaan. Myös nämä aivokuvantamistulokset voivat toimia biomarkkereina, eli siellä voidaan nähdä ihan tätä rakenteellista aivojen rappeutumista, ja se voi toimia meillä biomarkkerina. Ja sitten myöskin nämä neurofysiologiset mittaustulokset, jos me nähdään häiriöitä siellä aivojen sähkökäyrissä, niin me voidaan käyttää niitäkin biomarkkereina. No, me ollaan tosiaan jonkun verran tehty itsekin näitä biomarkkeritutkimuksia. Me ollaan oltu kiinnostuneita verestä mitattavista biomarkkereista, ja ollaan huomattu, että näistä on apua otsalohkodementian erotusdiagnostiikassa ja taudin etenemisen arvioinnissa. Mä mainitsin tuossa aikaisemmin, että otsalohkodementia potilailla aika usein on psykiatrisia oireita, ja siinä niin kuin diagnostisella tiellä alkuun, varsinkin taudin varhaisvaiheessa, voi olla vaikea selvittää sitä, että onko kyse jostakin psykiatrisesta sairaudesta vai tämmöisestä etenevästä hermorappeumasairaudesta kuin otsalohkodementiasta. Ja me sitten mitattiin meidän potilaskohortissa otsalohkodementiapotilaista ja psykiatrisista potilaista saatavista verinäytteistä tämmöistä yhtä hermosolujen rappeutumiseen liittyvää proteiinia kuin neurofilamenttia. Ja niin kuin tässä kuvassa nähdään, niin näillä otsalohkodementiapotilailla nämä neurofilamentin pitoisuudet oli paljon korkeammat kuin näillä psykiatrisilla potilailla. Eli näyttäisi, että tämä neurofilamentti voisi toimia tämmöisenä erotusdiagnostisena biomarkkerina. No, toinen esimerkki sitten, tämä neurofilamentti yhdessä tämmöisen toisen aivojen proteiinin kanssa, joka liittyy myös hermosolujen rappeutumiseen ja tulehdukseen, niin me huomattiin, että niillä potilailla, joilla nämä molemmat markkerit olivat korkealla siellä veressä, niin tämä tauti eteni nopeammin. Ja sitten jos heillä oli matalat näiden merkkiaineiden pitoisuudet, se tauti eteni hitaammin. Eli voidaan arvioida taudin etenemistä. Ja siinä vaiheessa, kun toivottavasti lähiaikoina me saadaan lääkkeitä, jotka vaikuttavat tähän tautiprosessiin, niin näitä markkereita voitaisiin seurata sitten sen lääkkeen hyödyn arvioimisessa. On koko joukko uusia biomarkkereita myös, ja meidän omat tutkimukset, me ollaan mukana tämmöisissä kansainvälisissä tutkimuksissa, joissa pyritään käyttämään näitä hermosolujen välisten liitosten, eli synapsien merkkiaineita. Ja niin kuin mainittu, niin nämä hermovälittäjäaineiden ja synapsien häiriöt liittyy tähän tautiin. Ja itse asiassa myöskin potilaiden hoidossa, kun ei ole tautia pysäyttävää lääkehoitoa, niin aika usein oireita lievittämään käytetään sellaisia lääkeaineita, jotka vaikuttavat eri hermovälittäjäainejärjestelmiin meidän aivoissa. Ja nämä synaptiset biomarkkerit onkin Kiivan tutkimuksen alla, ja jonkin verran semmoisia alustavia lupaavia löydöksiä meillä voi olla, että eri muistisairauksissa niin näitä synaptisia biomarkkereita voitaisiin hyödyntää, varsinkin ehkä siellä jo taudin varhaisvaiheessa tunnistamaan näitä meidän potilaita. Kaiken kaikkiaan paljon on vielä tutkittavaa, ja tarvitsemme parempaa tietoa otsalohkodementian eri muotojen tautimekanismien ymmärryksestä, jotta voidaan
kehittää uusia lääkkeitä ja uutta diagnostiikkaa sitten potilaiden hyväksi. Lopuksi haluan kiittää tietysti, tutkimustyötä ei koskaan tehdä yksin, vaan se on aina ryhmätyötä ja mulla on ilo joka päivä tehdä loistavien tutkijoiden kanssa yhteistyötä ja toki haluan kiittää erityisesti omaa tutkimusryhmääni. Haluan kiittää myös potilaita ja meidän terveitä tutkittavia, että he ovat hyvin innokkaasti mukana lähteneet näihin tutkimuksiin ja antavat meille näitä arvokkaita näytteitä, että me päästään tekemään sitä meidän tutkimusta. Paljon on mun uralla ollut epäilijöitäkin, että mitäpä tästä nyt oikein tulee, mutta on ollut myös koko joukko kollegoita ja yhteistyökumppaneita, jotka ovat minua kovasti tukeneet ja auttaneet tässä vuosien varrella. Ja tässä on sitten osa heistä, lähinnä suomalaisia, mutta myös paljon loistavia ulkomaalaisia yhteistyökumppaneita Euroopassa ja muualla. Ja toki haluan kiittää myös perhettäni ja ystäviäni tuesta tämän uran aikana ja edistämisessä. Kiitoksia hyvin paljon.